Pääni yllä lipuva pilvi tuntuu hidastelevan. Koittaa erittäytyä kertaakseen olevansa tulevaisuus. Näen sen sankon kertymän läpi. Keskityn kestävämpään. Koivujen kahinaan. Kenelle muulle eläisinkään kuin lintujen lailla luonnolleni. Olen keskellä matkaani. Rakastan, enkä saa siitä kiinni. Jokainen solu nousee eloon. Olen luomisen pyörteen nousevaa tullua. Kimmeltävää. Kultaa virtaa verisuonissa. Varisten vartioidessa kukkakärpäs kipittelee. Lentelee viltin viertä. Äiti soittaa. Ilahdun. Stressaannun. Sukulaisia tervehtimään. Rauhoitun ja etsin vessan. Nyt ollaan täällä Rautavaaralla. Mulla on tullut matkaa tänne pohjoiseen ja itään Suomeen. Voi huomata kyllä tästä reissusta, että aina minne menee, niin sitten tähän tarttuu se, mitä siellä, minkälaista siellä on. Kans on sitä sellaista symbioosia, mitä tässä sitten selviytymiseen tarvitaan tässä elämässä. Niin ollaan, kun ei oltaiskaan niin sanotusti. Nyt lähtee tästä tonne Nilsiään. Vähän kaivamumman. Tota ruusumumman autolle viedään vähän kukkasia, mitä keräilin tuolta kolin. Kolin juuri maisemista. Nyt on siis kesäyö ja kello kohta. Kello on semmosen 10:30 suunnilleen. Järven nimeä en tiedä, mutta olisiko vaikka Rautavaaran järvi. No, siitä ei mennyt takuuseen, mutta aika hieno maisema. Moi moi. Olen matkalla Suomen syövereissä. Suomineita niin jää kauniine kesäkokkineen. Minua väsyttää. Olen kuin vuosisatan vaihdos. Stressaan, huojennun ja minut valtaa uudelleen syntymisen tunne. Aina kun haastava tilanne laskostuu eteen. Tarkoitustaan hohkaa. Antain aina luvan päästää irti. Synnytän tulevaa heittäytymällä tähän elämän hetkeen ja antiin. Olen kotona ilmassa. Olen juurtunut eläviin rihmastoihin, jotka yltää kaikkialle. Tehdään nopea pieni tilapäivitys. Olen Pohjois-Suomessa Lappia kohden Rovaniemelle noin 200 kilometriä. Söin juuri kolilta ostamaa vöönneriä ja persiljaa, ranskalaista leipää ja hapankaalia, joka on ollut ruokanani noin 2 päivää. Ja olen syönyt, no nytten söin siis melkein viimeiset jälkiruokana.
Ostin myös vadelmia Joensuusta. Viimeinen vadelma lähtee suklaalevyn kanssa. Suklaalevyn ostin Lappeenrannasta. Nam. Reissussa 9. päivää. Ikävä terhettä. Tuntuu, että kaipaan vuoron perää Helsinkiin. Just nyt sinne. Kuusaalle. Ja mökille. Ja Turkuun. Kaipaan kavereita. Mitä jos lähden vielä pohjoisemmassa? Mitä sieltä koitan löytää? Rovaniemellä yö oli jo aika kylmä. Nyt aurinko nousee ja lämmittää. Koen suurta tarvetta kirjoittaa. Niin suurta, että kun sitä kohden menen ja itsestäni pidän nöyrästi huolta, ei ilmaisulleni näkyisi loppua. Ja sitten joku pohjoisero. Niin voit ajatella siinä ja tuon tänne. Jos joku tulee, niin siirrytautua vähän. Niin. Haluan sisällä loputtoman teekupin ja sähkön, internetin, myös saunan äärelle. Iltaisin, joskus 6 jälkeen jo, yöelämä lähtee liikkeelle. Metsissä vilisee, henkevät kertovat kokemuksistaan ja näyttävät innokkuutensa. Kuka mihinkin takertuneena. Keskityn ajooni ja harkitsen lepoa.
olen onnesta soikea, jos en salli itselläni 8 mennessä. Siis pysähtymisen. Reissun alussa. Kolmannen päivän iltana ostin Lappeenrannan Prismasta kirjan. Retkipaikka-blogin julkaisema kirjan. Ja selailin sitä aina toisinaan matkani varrella. Päädyin vierailemaan monessa kirjan esittelemässä kohteessa. Muun muassa Iitin Hiidenvuorella, Imatran koskella, Punkaharjulla, Kolin kansallismaisemissa, Rovaniemen kuninkaanlaavulla ja Utsjoen kirkkomökeillä sekä Kokkolan Neristaanin kaupungin osassa. Lopulta roadtrip-retkeni johdatti minut perheen luo Tykkimäen huvipuistoon Beemin keikalle ja sieltä mökille hieman huilimaan. Pohjan tuli Utsjoella, jossa majoituin 2 yötä, oli taivaallinen, ympäröivinen maiseminen. Ja kesäiset kirkkotuvat kuin satukirjasta. Matkallani oli monia syitä ja ehdottomasti suht spontaanit lähtökohdat. Halusin asettaa matkallani teeman, intuition vahvistaminen. Lähdin matkaan, jotta oppisin tuntemaan intuitiotani paremmin. Heittäydyin.
Olen ennenkin matkannut näin, mutta vain jos olen eksynyt. Nyt en ollut koskaan eksynyt. Eihän minulla ollut edes päämäärää. Se, mihin vaistoni minua vei, oli lähemmäs itseäni. Kun turhaannuin kylviin öihin, tilasin vaistoni varassa majapaikan, joka sattuikin olemaan juuri täydellinen, ja myös kävelymatkan päässä kohteestani Utsjoella. Joskus vaistoni oli vessahätää, joskus kovaan ääneen laulamista. Usein ilman haistelua ja ketunleipien maistelua, järvissä uintia, tai siis peseytymistä. Nyt kun kouluni Perhon liiketalousopistossa oli käyty, oli aika heittäytyä elämän virtaan. Asettua aloilleni hieman ennalta arvaamattomampaan maailmaan. Matkan jälkeen varmaan muuten autosta sänkyyn. Selkäni kaipaa levollista ristiä. En voi uskoa, että eilen lähdin Kittilään Inarista reittiä, jota Maps ei suositellut, vaikka se näytti lyhyemmältä. Ja kyllä, sain selville, miksi sitä ei suositeltu. Tuo, no halusin ajaa Suomen ympäri, en samaa reittiä ees taas. Inari-Ivalo-reitti on henkeä salpaavan kaunis. Ja radiossakin Ivalon vohvelikahvilaa haastateltiin. Meininki oli aurinkoinen. Valitsin sen reitin, joka oli täynnä reikiä tiessä. Ja jättimäinen mäki. Kaikki tämä hiekkatiellä, jossa on myös poroja. Steppaavia poroja. No, löysin itseni lepillä. Olen nyt ruukissa. Täällä kuohuu hennosti ja reippaasti. Lentelee myös tummat hettiäiset, söpöä ja voimistavaa. Hoidan itseäni, luovuutta, luotuja ja lähteviä.
Siivoilen siis. Ja istutan taas joskus. Haaveilen aina.